No niin, nyt mulla on tää sika hyvä biisi. Ja nyt mulla on myös levytyssopimus. Niin nyt tästä iskelmätähti rumbasta puuttuu vaan musavideo. Joo, itse asiassa tää on toinen aika yksinkertainen tää idis tässä. Että tänne tulee jo kohta jonkin verran jengiä tänne salille ja... Markan showsa. Alat lätistelee niitä lättyyn oikein kunnolla. Aijaa, ihan niinku oikeestikko. Taikka no, et sä voit tietenkään niitä teloa, että varo sen verran, että täällä on nyt niitä telomaa. Mutta lyö vaikka oikein kunnolla, lyö ohi. Aa, no mä yritän muistaa. Tähän Tonin kasvoista tiukko. Mä luen ton täysin, mä lähen kotiin. Siis tää on sama rundi uudestaan. Okei, mikä joo. Näin helppoa se on tulla tälläkin rumalla pärställä suoraan Jyrkin eteen ja sanoa, että musta tulee hittitähti. Mä kysyn tässäkin pikkuskidältä, että jos mä tärkisin CD, niin ostaisiko ne sen? Ne sanoo, että totta helvetissä. Tervetuloa. Terve. Mitä julkis? Tässä kiva me tänään tehdään. Ootsä joku julkis, kun tuossa noin jotkut pikkujat nimmareit pyyteli? Mä sanoin, että masturbointi vielä näin, mutta sulla on tosi hyvä näky. Mitä? Sinä saat masturbointi vielä näin, mutta sulla on tosi hyvä näky. Ai mitä? Täällä on nyt joku hässäkö meneillään, nyt tämän näköinen jörmäkö. Hässäkön nimi on Toni Viitinkin Haalta. Sä sitten tulit niinku meitsin ohjelmaan. Eikö? Mä vaihdan mikkiä, kato näin. Nyt meillä on kaksi. Sä oot seksikkään näköinen toi mikki kädessä. Kiitos, kuten myös. No ainoastaan Juha Föör voi ajatella noin. Ja mä haluttais nyt, että sä iskät tuon mun videon tuohon Teltoosaan ja näytetty suomalaisille kansalaisille. Ja miten on tehty tosi hyvä video. No okei. Okay. Mulla on vaan sellainen kysymys, että eikö ne suostu näyttämään sitä videota sun omassa ohjelmassa, kun sä tulit tänne? Mut kun Jyrki on se, missä ohjelmassa kaikki katsoo niitä videoita, totta kai jos mä haluan mennä kuuntelemaan tätä saarnausta, mä menen kirkkoon. Ja sä oot kuitenkin sinut, oma kroppas kanssa, osas liikkuu, hyvän näköinen, hyvä ääni, selkeästi laula ääni. Sä uskot, että se on noin helppoa. No onneksi mä oon tottunut tuohon perseen nuolemiseen, mä oon yhtään minä. No niin, nassikat, pois murojen ääreltä ja TV:n äärelle katsomaan Suomen seuraavanta ja suurinta ja uusinta videoita, mitä tulette hyräämään koko kesän, kun olette kesälaitumella Ongella. Katsokaa. Polttoaineena on raaka testosteroni. Exit oli tatuoitu peräpeilini. Kaivaa jo esiin ensi apukittiä. Minä olen bull ja kaikki muut on shittiä. Sillä minä olen viikinki, rautavuori. Viikinki, rautakuori. Maine kauas kantautuu, se heissä ihmismieli antautuu. Se ole, ei okei. Kehässä on säännöt, mutta kapakassa ei. Tosi mies ei epäröi, se säälimättä lyö. Tosi mies ei sanojaan tai salattia syö. Sillä minä olen viikinki, rautavuori.
sen ei sä ihmismieliin.